sentään siesta. Mä luulen, että on oikein semmoinen siestan pitämä viikki. Me lähdetään kuule nyt siestan kanssa vähän käppäille. Sitten tehdään semmoista, että pidät ihan tuolta hihnan päästä kiinni. Laita vähän tänne päin. Hieno siesta. Tyttö siesta, niin. Ruvetaanko leikkimään? Olitko äsken katsomassa? Mä kerron sulle kuitenkin joka kerta kaikki, mitä tarvii tehdä. Ulkoa ei tarvii muistaa. Otat hihna irti koirasta ja panna alta pidät itekin. Mä annan sulle leikki-esineen. Vedät sillä 2 kertaa maata myöten kutsuvasti. Katot minua ja heität sen mulle 2 kertaa. Eikö nyt voit ottaa sen hihna irti, heitä vähän syrjemmälle niin, että kumpukaa sinne komposti. Tässä on tämä ja otapa hetki, mä menen tänne näin. Ja päästät pannasta irti 2 vetoa, 2 heittoa. Heitä mulle. Ui, sait saanut. Kehu. Sitten kutsu koira ja ota pannasta kiinni. Ja samalla lailla maata myöten, jos saat irti. 2 vetoa, 2 heittoa. Voi mikään. Noin. Sitten pidät pannasta kiinni ja mä tuun ottamaan lelu itselleni. Kyllä se on, mutta joo, joo, Kirsi. No ei tää leikki tähän loppunut. Sitten. Päästä irti vaan. Joo. No niin, sä voitit sen. Sä voitit sen.